kalastajan nykyinen päivähän muodostuu semmoinen, että aamulla tuossa 6 maissa lähdetään ja käydään tuolla mennessä vähän haukkaamassa aamupalaa ja 7 jälkeen ollaan jo heti lumikelkan päällä ja menossa avannolle ja siinä heti ruvetaan pimiä hämärissä uittamaan ja köydet saamaan avannot tehdä ja köydet jään alle ja siitä pikkuhiljaa ruvetaan laskemaan nuottaverkot veteen ja siinä on semmonen reilu 5 tunnin rupeama, kun on ruvetaan perään ylhäällä ja nähdään, miten siinä kalasalissa kävi. Ja nyt tänä päivänä näkyy käyneen aika suorastaan huippuhyvä saalis oli. Tuossa oli siihen 3 pönttöä, kun me saatiin kaloja, niin se on tällä hyvää talven aikaa, niin se on hyvä saalis. Talvinuotaveto alkoi tuossa 70-luvun puolivälissä. Silloin oli nuori poikainen ja täti ja tädin mies kalastivat ammatikseen ja pyytelivät mukaan kalalle ja sitten lähinkin. Ja pitkien salkojen kanssa uiteltiin silloin vetoköydet jäälle ja käsipelissä kierreltiin nuottaa ja myös käsipelissä vedettiin avannosta ylös ja niputettiin nuotta ja pistettiin laskuavantoon seuraavaa päivää varten ja taas lähdettiin uudestaan kalalle, jos saatiin kaloja, jos ei saatu. Pidettiin muutaman päivän paussia ja siitä se pikkuhiljaa sitten kehittyi, että kehiteltiin siihen käsikelauksen kohdalle semmoiset pienet polttomoottorit, mitkä rummun kautta kierti köyden ja edelleen sitten niiden pitkiä salkoja, 40-metristen salkoja kanssa uiteltiin vetoköydet jää alle. Tuosta 80-luvulla oli ne vetokoneet ja se robotilla uitamme vetonarut on 800-900 metriä ja se on yhtenä köytänä kelluvat köydet. Silloinhan ne oli, ennen vanhaan ne oli uppoavia köysiä, kun ei voinut vetokoneella eikä käsipelissä kun kelattiin, niin olla tämmöistä kevyttä kelluvaa köyttä. Tuo robotti on semmonen niinku lasten pienet leikkiautot. Radio-ohjaimilla sitä käännellään tuolla jään alla ja kuunnellaan, kun siinä on se niin sanottu jänisräikkä, mikä pitää pientä kalkatusta siellä, että se kuulee, jos lunta on paksulti ja jäätä paksulti, ettei sitä näe. '90 2000-luvun vaiheessa kehiteltiin näitä leijasysteemiä, mitkä terät puree tuonne jäähän kellukkeiden kanssa
kellukkeiden kanssa ja jäi se useamman 10 avannon tekeminen jää pois ja laskuavanto tehdään ja siitä pistetään no leijat tuonne jään alle. Ja nostoavanto sitten samankaltainen vähän isompi kuin tuo mistä nuotta laskettiin. Siitä viemme sitten ylös. Tästä me Mustolan terminaalilta aamulla lähdetään ja Lappeenrannan Kalasatamalta ja siitä ajetaan tonne Imatralle ja Tiuhuniemestä ajetaan siellä rannassa ottaa kelkat ja siitä lähdetään kelkkojen kanssa. Ja tämä on semmonen 30 kilometrin automatka ensiksi ja sitten semmonen 5 kilometriä lumikelkkamatkaa tuossa jäällä, että päästään tuohon Satamosaaren taakse ja toinen vetopaikka ja kolmas vetopaikka on tuossa laivaväylä, mikä Imatralle menee, niin sen kahta puoleen. Vähän täytyy ootella tuossa tammikuun loppupuolelle, vaikka jääkelit antaisikin myöten mennä nuottaamaan, niin ennen kuin tuo laivaliikenne lopahtaa, niin sitten vasta päästään väylän yli menemään. Tämä nuotta on tässä, se on leikkauskorkeus on 16, mutta eihän se sen 25% kuitenkin mataloituu, kun se levittää veteen vetoa päälle. Et se on semmoisen, olisiko se 2-13 metriä sen pyyntisyvyys pohjasta ylöspäin. Tässä on tätä vettä kuitenkin tässä apajassa semmonen liki 20 metriä, että siinä on sitä pintapuolelle jäätä vasta tyhjääkin, ettei se niinku pinnasta pohjaa se ei yletä kuitenkaan.
Se on niin talviolosuhteista kiinni tää talvinuotanveto, että ennen ne jäät tuli tuossa joulukuulla, että päästiin heti joulun jälkeen vetämään, mutta nyt kyllä se tahtoo olla, että se on tuolla helmikuun vaiheella vasta, kun on sen vähän jäätä, että siellä pystyy liikkumaan. Alkutalvestahan sieltä parhaiten niin saa kaloja ja sitten loppukeväästä, kun alkaa jäät mennä huonoksi ja lumet sulamaan. Pienellä riskillähän siellä on aina joutuu liikkumaan, koska siellä on halkeamia ja virtapaikkoja ja niitä joutuu kiertämään. Talvinuotanvetoon sekä muutenkin sisävesikalastukseen niin ei ole oikein jatkajia näköpiirissä. Alkaa nämä kalastajat vähän niin kuin ukkoutumaan jo ja ei oikein nuorempia etäjiä oikein kiinnostaa. Se on kuitenkin niin kovaa työtä ja pitkiä päiviä joutuu tekemään. Toivoisin kuitenkin, että nuorempia löytyisi ja olisi. En haluaisi tietoja pantata, mitä kalastuksessa nyt on oppinut tässä koko elämän aikana. Niin kyllä on valmis auttamaan ja kertomaan ja neuvomaan pyydyksiä korjaamisessa ja niitä rakennellessa sekä kalapaikkoja myös.